Tervepä terve. Hei, Jaakka, hei, terve. Ismo Laitala. Jaakka, terve, Paskiainen. Anteeksi. Kaassakihan Karla. Anteeksi. Titta. No tämmöisissä lehdissä nyt lukee kaikenlaista potaskaa. Sunhan se pitäisi tietää. Mulla ei ole mitään tekemistä tämän kanssa. Vittu. Kaassakihan Karla. Kyllähän mä Tanjuskan muistan. Vittu. On Jaakka. Se järkät. Kaassakihan Karla. Kaassakihan Karla. Onko selvä? Hei, turpaas. Homo. Se lehtijuttu on Voi perhanan. Jutellaan. Lopettakaa! No, tää oli vasta alkulämmittelyä. Otta, kyrkin puen pota ylti brittas fitta, komponititta, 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 komponititta. Ismo, lopeta! No hyvä on.